No, heipä hei ja tervetuloa tämänkertaisen vlogin pariin. Star Wars Storyn, eli Rogue Onein innoittamana ajattelin jutella vähän tulevista Star Wars-elokuvista. Tai hypoteettista semmoista ainakin. Eli kun tämä Rogue One oli siis testi, että kun Disney osti niin kun oikeudet näihin Star Wars-juttuihin, että nämä uudet elokuvat on siis niin kun Disneyn tekemiä, niin tämä Rogue One oli nyt testi, että toimiiko tämmöiset spin-off-elokuvat ikään kuin tässä Star Wars-universumissa. Eli tavallaan, jos tämä menestyy hyvin ja saa niin kun hyvän vastaanoton kritiikiltä ja yleisöltä ja näin, niin ne tulee tekemään lisää tämmöisiä spin-off-juttuja. Mutta jos tää ei mene hyvin ja kaikki vaan haukkuu nää, niin sitten ne ei tee tämmöisiä, vaan tekee vaan sitä pääsarjaa tavallaan. Niin. Mitä jos tää nyt menestyy hyvin ja sitten ne rupeaa tekemään näitä spin-off-elokuvia, niin minkälaisia spin-off-elokuvia niiden pitäisi niin kuin tehdä? Et tuleeko, kun tämähän Rogue One oli niin kuin tavallaan sota-elokuva, niin pitäisikö tulevienkin Star Wars-hommien olla tämmöisiä action-hommia? Vai voisiko ne olla jotain muuta? Esimerkiksi, voisiko Star Wars-universumiin sijoittua joku romanttinen komedia? Siis niinku, jos miettii, että vaikka nyt niinku prequeleiden aikaan, tiedätkö, vanhan tasavallan aikaan sijoittuvaa joku siinä ajassa tavallaan, sanotaan joku random planeetta, aika niin kuin sivistynyt planeetta, mutta kuitenkin semmoinen Star Wars-universumin planeetta. Ja siellä tyttö tapaa pojan. Tai sehän voisi mennä vielä hauskasti sille, että kun se on Star Wars-universumi ja näin, niin sanotaan, että se olisi vaikka ihmispoika ja se tyttö olisi joku alien-tyttö. Joku, niin, se voisi olla jotain hauskaa designia. Tiedätkö, vähän niin kuin jos Jar Jar Binks olisi niin kuin tyttö, vaikkapa, ja sitten joku ihmispoika. Et kun siinä Force Awakensissa oli, kun ne käveli sinne jonnekin baariin, niin oli se ihmisnainen ja sitten se iso niin kuin alieni jäbä. Se iso alien jäbä oli niin kuin näin, ja sitten se ihmis misu oli tavallaan niin kuin se sen kainalossa. Niin voisi olla vähän jotain saman tyylistä, että olisi joku alieni ja joku ihminen, ja tavallaan saisi kaikki romanttisen komedian semmoiset ainekset kivasti siihen, eli tavallaan kun kaksi kulttuuria kohtaa, tämä olisi tämmöinen alien-kulttuuri ja tavallaan sitten se ihmiskulttuuri. Niin tavallaan kun se ihminen menee sinne alien perheeseen ja minkälaisia tapoja niillä on ja miten se yrittää sopia siihen sitten, niin voisi saada tosi hauskan. Siis kun tästä meidän nykymaailmastakin saa ihan hauskoja, kun tietty joku vaikka muslimityttö ja kristitty poika rupeaa seurustelemaan ja sitten se kristitty poika menee sen muslimiperheeseen niin kuin ensivisiitille ja siis silleen, miten ne kulttuurit kohtaa. Niin vastaavanlainen, mutta niin kuin alien maailmasta tai niin kuin Star Wars maailmasta, että olisi vähän jotain alien kulttuuria ja silleen. Sen voisi tosi hauskaksi kehittää niin kuin, ja miten se voisi toimia. Ja sen saisi ihan tähän Star Wars-universumiin, että joko prequelitten aikaan tai alkuperäisten episodienkin aikaan saisi mielenkiintoisen, että tavallaan on se Imperiumin uhka ja rebellit ja muut. Ja ne voisi olla tavallaan semmoista taustahälyä ja muuta, että se niinku keskiössä olisi se niiden romantiikka-hommat ja näin. Että miten ihmiset elää siellä Star Wars-universumissa elämäänsä. Voisi olla tosi hauska. Mutta mitä muuta voisi tehdä? Mites jos olisi sanotaan draama-elokuva. Perheestä sodan keskellä, vaikkapa. Eli
Näin nyt voisi sijoittua vaikka tämän niin kuin alkuperäisten episodien aikaan, että kun on Imperiumi taistelee kapinallisia vastaan ja näin. Niin tämä olisi perhe, jolla tavallaan ei ole niin kuin kummallakaan puolella. Et nämä on vaan joku perhe, joka elää jossain pikkukaupungissa, pikkukylässä, kenties maaseudulla, ihan sama, mutta siis silleen sodan keskellä kuitenkin. Eli vähän niin kuin on siis esimerkiksi toiseen maailmansotaan sijoittuvia tämmöisiä elokuvia. Että joku vaikka toisessa maailmansodassa ranskalaisperhe, niin tavallaan tulee natseja, niin sitten pitää olla niille niin kuin mielinkielin, mutta sitten kun tulee taas sitä liittoutuneiden joukkoja, niin pitää niillekin olla niin kuin. Niin voisi saada semmoisen mielenkiintoisen. Että jos vaikka sanotaan, että olisi joku majatalo vaikka jossain keskellä erämaata, missä siis asuisi tämä perhe. Ja tässä voisi olla näiden tämän perheen niin kuin arkea ja semmoista kaikenlaisia, tiedätkö, matkalaisia tulisi ovesta sisään. Erilaisia alienejä ja näin. Ja silloin tälle tulisi jotain Empiren tyyppejä ja sitten jotain rebeleitä ja kaikkea, että miten ne pyörittää sitä majataloa ja niiden keskinäisiä suhteita. Tietysti, jos olisi perheen isä ja äiti ja sitten olisi joku 3-4 lasta ja niiden keskenäisiä henkilökemioita ja voisi olla jotain semmoisia kantiksia siellä majatalossa, minkä kanssa olisi niinku juttua ja niin. Että mitenkä sen perheen elämä tavallaan siellä menisi. Tämä nyt ei tarvitse olla semmoinen romanttinen komedia, semmoinen wacky juttu, vaan tietysti ne kaikki sodan jutut ja semmoiset voisi koskettaa myös niinku tämän perheen elämää ja mitenkä vaikuttaa sitä. Esimerkiksi nyt kun, jos siellä nyt olisi ollut jotain niitä kapinaallisia, sitten keisarikunnan joukot tulisi ja löytäisi sen ja sitten ottaisi tämän perheenjäseniä kuulustelua ja kaikkea semmoista, että voisi olla semmoista niin kuin dramaattista draamaa siitä elämästä keskellä sitä sotaa. Olisi hyvin erilainen taas Star Wars-elokuva, mutta olisi Star Wars-maailmassa. Ja sitten se, mikä voisi olla myös mielenkiintoinen, niin kun on näitä tämmöisiä poliittisia elokuvia, tiedätkö, mitähän mä nyt, no TV-sarjassa joku vaikka West Wing, tai silleesti, että olisi semmoista poliittista elämää, mutta se olisi jossain, tiedätkö, keisarikunnan pääkaupungissa vaikka. Että se voisi olla niinku mielenkiintoinen nähdä tavallaan, kun keisarikunta nyt on näytetty vaan pahana, niin näytettäisiin tavallaan joku hyvä tyyppi keisarikunnan sisälle. Tavallaan se niin kuin, pyrkisi kaikkien ihmisten hyvinvointia ja näin, se olisi niin kuin poliitikko ja se politikoisi silleesti. Mutta tietysti se keisarikunnan se systeemi nyt ei ihan hirveän hyvin menisi, mutta tavallaan siinä systeemin sisällä ja mitenkä. Et siinä elokuvassa tietysti ei tarvis tappaa ketään, vaan se olisi sitä poliittista peliä. Tavallaan vaikka, että kuka valitaan niin kun sen jonkun alueen senaattoriksi vaikka, ja sitten niillä olisi kaikenlaista vaalikamppailua ja mitä kaikkea. Mutta sen poliittisen pelinkin voisi saada niin kun mielenkiintoiseksi siinä Star Wars-maailmassa, että mitä kaikkea siinä voisi sitten olla. Niin. Mitähän muuta vielä? Siis tämmöisiä yleensä, siis että jos tulee Star Wars spin-off-elokuva, niin sehän voi olla periaatteessa mitä tahansa. Mutta kun se Star Wars-maailma, niin se voi antaa semmoisen hyvän spinnin siihen koko juttu. Eli se, mitä nyt on tehty, siis joku American Pie-tyylinen crazy komedia, niin miksei toisaalta Star Wars-maailmaan sijoittuva crazy komedia? Että saattaisi saada siitäkin ihan hauskan. Mutta se tietysti kaikki nämä elokuvat pitäisi tehdä silleen oikein. Että se tuntuisi Star Wars-elokuvalta, mutta silti siinä olisi se joku juttu. Miltä tämä sinusta kuulostaa, että olisi tämmöisiä ihan jänniä spin-off-elokuvia Star Warsin maailmassa? Pistä hei kommenttia tuonne kommenttiboksiin, että
Minkä elokuvan juuri sinä haluaisit nähdä Star Warsin maailmassa? Jes. Mutta tämmöisiä ajatuksia tällä kertaa ja nähdään sitten seuraava vlogin parissa. Ei muuta siihen asti kuin morjens!